golfilyöntipelin SM-kisojen kolmas päivä täällä Hämeenlinnan Tavastgolfissa takana. Ja Tuomas Salminen kolmen kierroksen jälkeen tuloksessa 10 alle. Tänään 3 alle paarin kierros. Luonnollinen hiukan kisaa, miten se on mielestäsi toistaiseksi mennyt? No aika tasasta taivallusta ollut tähän asti, että ei ole hirveästi suurempia virheitä tullut. Ja näkyy pokien määrässä, että pystynyt pitämään aika hyvin ne pois kortista. Ja putannut aika hyvin, saanut hyvin putteja sisään, silloin sanoin tulosta aikaiseksi. Tänään alkoi kierroksen aikana sadella. Vaikuttiko olosuhteet jollakin lailla pelaamiseen? No ei nyt pahemmin. Tänään oli kädi mukana, niin se helpottaa tuossa sateessa pelaamista. Vähentää sitä kamojen kanssa säätämistä aika paljon, niin siitä oli kyllä hyötyä tänään, niin ei toi sade juuri haitanut tänään. Minkälaisen arvion annat Tavastgolfin kentästä? Parhaamme mukaan sitä ollaan viritelty. Kyllä, ihan mielenkiintoinen kenttä. Se on ihan mukavaa ollut pelailla. Ei mitään. Kyllä se tuossa päivä päivältä näyttää paremmaksi menevän koko ajan myös. Sanoit, että mielenkiintoinen kenttä. Luonnin hiukan lisää. Mikä siitä pelaajan näkökulmasta mielenkiintoista? No siellä on muutama semmoinen sokkolyönti, että ei oikein taho nähdä, mihin se pallo päätyy. Ja jonkin verran doglegeja siellä, että ei ole ihan sellaista suoraviivasta golfia. Kahden lyönnin johtoasemassa päätöspäivään. Mites tuossa tilanteessa pitää viimeistä kierrosta lähteä pelaamaan? Ihan samalla tavalla kuin tähän asti, että ei siinä mikään tule muuttua. Että samassa pelisuunnitelmassa pysytään ja yritetään tehdä paljon pöydiä. Kolmas kausi ammattilaisena viime vuonna Finnish Tourin voittaja. Minkälaisia tavoitteita olet itsellesi ammattigolfarina asettanut? No kyllä, tarkoitus on ihan tässä niin kuin isoille toureille päästä tässä muutaman vuoden sisään. Että miten ensi vuodeksi olisi ainakin tarkoitus sitten Nordic Leaguea vähintään onnistaa. Tuntuuko siltä, että peli on vuosien myötä kehittynyt, mennyt eteenpäin? On, kyllä se vuosi vuodelta aina eteenpäin menee. Tuntunut, että tälle vuodelle taas viime vuodesta tullut jonkin verran kehitys. Ihan hyvä suunta siinä. Se on mukava kuulla. Entäs sitten vielä kehityskohteet, mihin pitää erityisesti jatkossa kiinnittää huomiota, tehdä työtä? No, ehkä vähän kärsivällisyyteen. Niin kuin, se on nyt onnistui tänään aika hyvin, mutta välillä tuntuu vähän turhautuvan liian helposti tuolla kentällä ja se sitten vähän syö sitä itse peliäkin siellä samalla sitten. No, se tietysti kuuluu vähän lajin luonteeseenkin. Ei mitään, kiitokset tästä ja tsemppiä huomiseen. Kiitos päätöspäivään. Paljon. Kiitos.